Moi! Nyt tehdään kaalikäyräleitä, joka on loppukesän ja syksyn sesonkin herkku, kun kotimainen kaali on parhaimmillaan. Se on aika vaiheikas ruoka, siinä on monta työvaihetta, mutta kaikki vaiheet on helppoja ja maku kyllä palkitsee vaivan. Kaalikäyräleet valmistuu joko valkokaalista tai savojin kaalista ja täytteitä voi varioida ihan maun mukaan. Tällä kertaa mä käytän täytteessä Amerikan pekonia. Ensin nämä kaalilehdet kannattaa kiehauttaa, jolloin ne vähän pehmenee. Se onnistuu helpoiten, kun kovertaa tämän kaalin kannan irti, niin kiehuvassa vedessä ne lehdet irtoaa yksitellen. Seuraavaksi siirrytään täytteen valmistukseen. Eli ensin paistetaan pekonit pannulla ja sen jälkeen lisätään siihen valkosipulia ja sipulia. Kuulotetaan vähän riisiäkin ja aletaan lisäämään siihen nestettä. Vähän kuin tehtäisiin risottoa, eli neste lisätään pienissä erissä ja koko ajan sekoitellaan. Ja tähän jäähtyneeseen riisipekoniseokseen lisätään raaka jauhaliha, soijaa, mausteet. Siihen voi hienontaa myös tämän kaalin keskeltä jääneen sydämen, jonka lehdet on niin pieni, että niistä ei kääryleitä saa tehtyä. Täytteen on hyvä olla aika löysää ja sitä voi tarvittaessa ohentaa kaalin keitinliemellä. Näiden kaalilehtien kantaosaa kannattaa vähän ohentaa, jolloin niitä on paljon helpompi kääriä. Jokaisen käyrylän sisään tulee noin 2 ruokalusikallista täytettä. Sitten ne kääritään, aloitetaan alareunasta, taitetaan se täytteen päälle, sen jälkeen reunat ja lopuksi kääritään vielä ympäri. Valmiit käyrylät asetellaan uunivuokaan ja sen päälle kaadetaan pari desiä kaalin keitinlientä. Ja viimeistellään vielä kattilassa kiehautetulla voilla ja siirapilla. Kaalikäyräleet kypsennetään ensin 200-asteisessa uunissa vartin verran, sen jälkeen 150-asteisessa uunissa vielä noin tunnin verran. Käyräleitä voi valella niiden liemellä kypsymisen aikana, jolloin ne pysyy vähän mehevämpinä. Kaalikäyräleiden lisukkeena maistuu perinteisesti puolukkahillo, etikkakurkut ja punajuuret.